Jep. Nyt me testaillaan tämmöistä lemonia. Olovin lemonia. Tällaista limua olisi testissä tänään. Onkohan tää hyvää? Maistetaas. Maistetaas ja katsotaas. Joo, maistetaas ja katsotaas, onko se hyvää. Ottakaa te siihen. Niin, nyt saatiin toi korkki auki. Jep. Ei kun sitten maistetaan. Tosi raikas tämmönen lemonin maku tässä. Tosi raikas tämmönen sitruunainen. Otetaan vielä kerran. Tässä on tämmönen tosi sitruunainen maku ja tosi hyvä maku tässä. On hyvä maku. On. Joo, on tosi raikas ja tosi hyvää kylmänäkin. Mä annan sille arvosanat. Kyllä mä tälle voisin 5/5 antaa. On niin hyvää kyllä, että... Joo, mä annan sille 5/5. Joo, tämmöselle tuotteelle annetaan 5/5. Joo, jatketaan täältä harjoituksia.